Järjestäytymisen merkitys. Työpaikalla määräysvaltaa käyttää työnantaja. Hänellä on mahdollisuus määrätä työsuhteen ehdoista yksivaltaisesti. Yrityksen ulkopuolelta ehtoihin puututaan vain, jos toimihenkilöt itse ovat aktiivisia. Jotta toimihenkilöt voisivat vaikuttaa paremmin työehtoihin, heillä on lainsuoma mahdollisuus järjestäytyä ammattiyhdistyksiin. Yhdistykset muodostavat keskenään ammattiliittoja, jotka voivat solmia työnantajaliittojen kanssa työpaikkoja koskevia työehtosopimuksia. Työnantajat haluavat lisätä työntekijöiden henkilökohtaista vastuuta paikallisilla, yksilöllisillä ja luottamuksellisilla työsopimuksilla. Paikallisen sopimisen lisääntymisen myötä sopimisen vastuu korostuu. Ammattiliitto Proon työehtosopimukset turvaavat työsuhteiden vähimmäisehdot ja vastuu jaetaan ammatillisen järjestäytymisen kautta. Työttömyyskassan jäsenyyttä ei pidä sekoittaa järjestäytymiseen, sopimiseen ja vastuuseen. Kun hoidamme järjestäytymisen oikein ja alalla työskentelevistä toimihenkilöistä yli 50 prosenttia on järjestäytynyt työehtosopimuksen taakse, sopimuksesta tulee lainmukaisesti yleissitova. Yleissitovaa työehtosopimusta on noudatettava kaikissa työsopimuksissa. Järjestäytyminen on vapaaehtoista, mutta järjestäytymättömyydellä on seuraamuksia. Olemme kaikki vastuussa sopimisesta itsellemme, kollegoillemme, läheisillemme. Vaikutus ulottuu pidemmälle kuin tulemme ajatelleeksi. Me ammattiliitto Proossa tiedämme, että vastuullisuuttamme ja työehtosopimuksiamme arvostetaan, mutta ainoa valtakirja, jolla voimme ylläpitää sopimisen turvallisuutta, on liittymislomakkeesi. Proliitto.fi kautta liity jäseneksi.